Tervetuloa kanavalle. Käsitelläänpä tällä kertaa Sanna Marinia. Ei ole vähän aikaan käsitelty ja Sanna Marin jakaa kovasti mielipiteitä. En tiedä, meillä ei ole suoranaisesti mitään Sanna Mariniin vastaan, mutta mulla on täällä keskustelemassa Petteri Kallonen tämmöistä lyhyttä juttua varten. Mitäs mieltä sä olet, Petteri, näistä? Oletko sä kuullut tämmöisiä viimeisiä lentäviä lauseita tai sanontoja tai sanamisia, mitä Sanna Marin on sanonut? Are you listening? Damn. Itse asiassa mä en ole hirveästi hän niinku seurannut. En ei oikein niinku, ei kauheasti ole niitä ihmisiä, mitä mä seuraan, mutta ehkä viimeisin, mitä mä oon Sanna Marista kuullut, on tää jauhojengi kesä 2022. Okay. Oliko se jauhojengi vai mikä se oli? mutta okay. se on viimeisiä juttuja, mitä mä Sanna Marinista oon kuullut itse. Että kyllä on ollut aikamoinen sirkus kesällä ja hän voi sanoa, että huh, olipas kesä. Että siinä on ollut aikamoista, mutta en tiedä, kerro valotan. Joo, se oli nämä jauhojengit ja nämä piletykset, nämä oli aika hurjia juttuja. Mitä mieltä sä oot muuten siitä niin kuin lyhyesti vaan? Siitä näistä piletyksistä. Niin. Siis nyt tässä on semmoinen, että nyt puhutaan siitä, että eikö pääministeri ja nuori nainen ja niin edelleen saisi tehdä sitä ja tätä. Jos olisi kysymys Stubista, entisestä pääministeristä, Alexander Stubista, niin hän saisi paljon enemmän haukkuja kuin Sanna Marin saa nyt. Ja tämä on ihan käsittämätöntä, että häntä ei saisi arvostella, mutta hei, minä kehun häntä nyt. Niin. Mm. Meillä on ollut semmoinen räväkkä suhde sulle ja Sanna Marin. Meillä on ollut semmoinen viharakkaussuhde. Ja se, mihin tämä kaikki liittyy, niin oli tuolla Ukrainan sodan loppumiseen liittyvistä asioista. Eli Marin vähän sen niin kuin joutui sanaharkkaan kevyesti. Joe Bidenin USA:n presidentin kanssa, tai eihän nyt sanaharkassa ollut, vaan Biden puhui siitä, että Putin on hyvinkin vaarallinen ja saattaa käyttää joukkotuheaseita ja ne taktiset ydinaseet. Me voidaan siitä tehdä eri video ja mä kerron sitten, että mitä se tarkoittaa kaiken kaikkiaan. Niin Sanna Marilta, tämä on quote suoraan, toimittaja kysyi näin, että mikä Marinin mielestä on tie ulos sodasta? Tie konfliktista ulos on se, että Venäjä lähtee Ukrainasta, näin sanoi Marin lyhyesti, ja naurahti päälle. Minusta tämä oli aivan loistava juttu. Mikä tästä teki sulle loistava? Sen takia, että hän näpäytti aika montaa ihmistä Saksassa, Euroopassa, Bidenia tietyllä tavalla, Elon Muskia, Twitter-kaveria, mikä kohta ostaa Twitterin ja niin edelleen. Ja se, että se tuli niin napakasti. Mä voin koittaa, saanko mä tähän lisättyä videopätkän tuossa editointivaiheessa, että miten se meni. Mutta se oli niin nopea, lyhyt sellainen, ja mulla tuli heti mieleen, että tässä on tämmöinen lentävä lause kyseessä nyt. Your reaction, please, to President Biden's comment last night that Vladimir Putin may need an off-ramp to avoid a nuclear Armageddon. A what? President Biden said last night that Vladimir Putin may need an off-ramp to avoid a nuclear Armageddon. Off-ramp? What do you mean? From the conflict. A way out of the conflict. Way out of the conflict. The way out of the conflict is Russia to leave Ukraine. Okay. That's the way out of the conflict. Thank you. Kiitos. Hey. Puhuttiin viime videossa siitä yhdestä toisesta lentävästä lauseesta, minkä sä otit huomioon siitä Venäjä-Ukraina-jutusta, niin onko siitä tullut jo teos? Ei, ei ole tullut vielä, että mä odotan sitä, musta tuntuu, että se elää nyt, se ei ole itse asiassa saanut edes katseluita paljoa, mä voin pistää. Laita siitä kuva tähän näin. Mä laitan tähän kuvan siitä ja laitan myöskin tähän loppuun niin linkin siihen videoon, niin voitte itse käydä päättelemässä, että oliko se hyvä. Mun mielestä se kuuluu samanlaisiin lauseisiin. Siis se oli ulkoministeri Blinkenin lausunto Ukrainasta ja siihen liittyvistä asioista. Niin
niin palataan siihen. Mutta hei, kiitoksia. Tämä oli tämmöinen lyhyt video tällä kertaa. Ja tuota, kommentoikaa alle ja pistäkää kanavaa tilaukseen. Palataan. Juuri näin. Hyvä. Moi. Moi. We'll be right back.